Joulu on kerran vuodessa vaan, ja ehkä ihan hyväkin niin. Tällä videolla tämmöstä. Toivottavasti sulla on meillä Instagramin seurannassa ja YouTubessakin tämä kanava jo tilattu. Kiitos. Moi. Meillä olisi tarkoitus lähteä niinku joulun viettoon. Otetaan huppu pois päästä, niin näytetään ihmisiltä. Lähdetään joulun viettoon tämmöisellä härvelillä. Se, joka ensimmäinen tietää, mistä autosta on kyse ennen kuin kerron, niin on hyvä äijä tai nainen. Yes. Auto käyntiin, startti nappulasta. Käynnistyy, on komia peli kyllä. Ja valta-auton kanssa lähdetään siis joulun viettoon. Let's go! Vähän tietysti tarvii ensin putsata tuota tuulilasia, mutta sitten mennään. Ja ennen kuin lähdetään Espooseen, niin käydään viemässä vielä meidän nuorelle editoija Nikolle tuota yllätys, jota se on kyllä vähän odottanutkin. Perkeläkö? Moi! Tässä. Kato. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. No, en minä nähä niitä. Kato. Kato. Miten ne tulee pois täältä? Sen kotelo sieltä. Aa, kato. Kurkistit. On hieno. Eikö oo hieno? On hieno. Eikö oo hieno? Toivottavasti edes sopii. Kato. Sopii. Tyylikäs. Nori. Joo. Hyvä. Hei, me lähdetään ajamaan. Meillä on vähän jo kiire. Hyvää joo. Joulua kaikille teille. Hyvää joulua. Ja sitten suunnaksi Espoo. Ja tämä autohan oli siis Cupra, jos joku ei tiennyt. Tämä auto on Cupra Leon Sport Tourer, vuosimallia 2021. Jos tämä auto kuulostaa tutulta, niin kyllä. Kyseessä on Seat-merkkisen auton sporttiversiot. Tästä hyvin varustellusta Cupra Leon Sport Tourerista löytyy kyllä kaikki. On navigointijärjestelmää, avaimetonta käynnistystä, kaistavahtia, monitoimiohjauspyörää, vakionopeuden säädin, tutkat edessä ja takana, kahdet renkaat, kevyt metallivanteilla, jotka on tosi komeet. Tää on siis todella hyvä pakkaus tähän hintaan. Autollahan on hintaa noin 27 000 euroa, tarkka hinta tuohon videoon. Ja uudesta autosta kyse, 2021 vuosimalli. Lähdemme sitten ruokaperistä ruokapöytään, eli Kauhajoelle. Olemme saapuneet perille ja hyppäämme suoraan ruokapöytään. Hei hei! Joulu on kerran vuodessa vaan, ja ehkä ihan hyväkin niin. Me ollaan kotiuduttu Turkuun, joulun vietosta, on aika palata arkeen. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Iso kiitos vielä valta-autolle tämän Cupra Leon Sport Tourerin lainaamisesta tälle reissulle ja tähän videoon. Auton tiedot löydät tuolta videon alaosasta tai tiedot boksista. Linkin myös suoraan tähän autoon. Tämä autohan löytyy valta-auton verkkosivuilta myynnistä. Käy tsekkaamassa. Hei! Palataan jälleen ensi videolla. Jätä tykkäys, kommentoi mitä tykkäsit tästä videosta. Ota meidän kanava seurantaan, jos et vielä seuraa. Meillä on kaikkea kivaa luvassa 2024. Uuttakin. Nähdään taas. Se on morjens!